Tämä on juhlatilaisuus, tämä on juhlalähetys. Tervetuloa tähän VHS, tai siis Video Unboxer, osa 49. Tai oikeastaan teknisesti ottaen tämä on jo osa 50, koska mulla on se Video Unboxer Road Trip siinä. Eli 50. jakso Video Unboxeria. Ja tavallaan haikeinakin vähän sanon myös sitä, että tämä on viimeinen Video Unboxer tässä tämmöisessä formaatissa, mitä tää nyt on ollut. Eli tässä on mulla edessä viimeinen laatikko näitä jo tutuksi valioturmaa juustolaatikoita, missä on taas 20 filmiä tai jotain sen tyyliä. Ja sitten tota noin, niin tässä on niinku mielestäni aika lailla paras on jätetty viimeiseksi. Ja don't worry, älkää pelästykö. Eli kyllä mä teen lisää videoita, mutta niin kun se pikkusen mä vaihdan vähän tätä formaattia. Eli ei enää unboxata, vaan niin ehkä sitten me lähdetään käymään näitä tämmöisiä hyllyjä sitten läpi, että vähän niin kuin teemoja, mitä sieltä löytyy tai niin kun, äh, otetaan niin kun, esimerkiksi, voi olla vaikka Van Damme, voi olla yksi teema ja tällä, että heittäkää vaikka ideoita siinä, että mikä, mitä on semmoista, mikä teitä kiinnostaisi kuulla, niin tehdään sitten semmosia. Mutta niin kun, minä nyt sitten viimeiseen video unboxeria mitähän, katsotaanpa sitten, mitä tästä laatikosta sitten meillä löytyy, yes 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 <coughs> oi, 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 kovin kovin viheriältä näyttäisi olevan sitten täällä, aloitetaan tästä, oi, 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 David Carradine on Cannonball, Eli tässä on kyseessä tämmönen joku autoromutus niin toiminta-elokuva. Ja siis niin kuin nythän puhutaan Euroopan filmin vihreäkantisesta kasetista ja melko harvinaisesta sellaisesta. Eli siis <coughs> mä en itse ole mikään autoentusiasti, mutta niin kuin on paljon näitä ää, videokeräilijöitä, jotka näin nimenomaan on vihkeytynyt tämmöiseen niin kuin autoiluelokuvia. Siinähän sitä sitten taas on. Joo. Tuota, tuota. Mennään, mennään, eteenpäin. En ole siis katsonut sitä ja tota noin niin... Joo, mennään eteenpäin. siis taas, joo, taas on sitten vähän Euroopan filmiä, eli ulkomaan reporteri, ja en tästäkään niin osaa sanoa yhtään mitään, mutta huikeasti ää, tämä vaikuttaa tylsemmälle elokuvalle kuin tämä Cannonball. Joo, vaikka siinä on Michael Jorkki, se on hyvä näyttelijä ja tällä, mutta niin ei tosiaan niin, ei, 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 sano mulle mitään kyllä tämä. Sitten meillä on tässä elokuva Näkymätön kuristaja, The Astral Factor. Tota niin, joskus me ollaan heitetty jokeja tästä, että nyt kuin tylsä filmi on, tiedätkö, jos sä tekisit näkymätön kuristaja, tiedätkö, niin kuin se kirjaimellisesti, että tämä kuristaja on näkymätön, niin, niin sitten se kuristaja, ää, niin kuin, tiedätkö, ihmiset tukehtuu vailla mitään näkyvää syytä. Että se on aika tylsä filmi, mutta niin kuin mä uskoisin, että tämä on jonkin sortin skifitoiminta elokuva sitten. Joo, hieno kansi, hieno kansi. Yes, yes. Sitten meillä on jälleen kerran lisää Euroopan Visionia. Euroopan Vision esittää uh, Beach House. Otteet ne vain käy kuumemmaksi käy. Otteet ne vain kuumemmaksi käy, eikä bailujen loppua näy. Kuulostaa tosi hyvältä. Joo. Eli Hän on varmasti tämmönen 80-luvun tyylin tissikomedia. Ainakin siltä Siltä, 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 näyttäisi kyllä kannen perusteella. Oliko täällä mitään takakannenkuvia? kuvia? Ei. Nämä Euroopan visiona äijät ne ei ole kyllä kauheasti niin kuin arvostanut tätä takakansitekstiä. Tai siis taka, taka videokasetin takakansiin pistää niin kuin kuvitusta. No, ei niitä välttämättä aina ollut saatavilla kannen sitten tässä on joku tämmönen, nuoret kapinallisesti. Joo, joo, en, en ei sano mitään, mutta niin kuin ihan siisti kansi tässä niin kuin näyttää olevan. Ja jälleen kerran, ei ole kuvia täällä takana, mutta niin kuin eipä sitä nyt välttämättä aina tarvikaan. Hirveä määrä tekstiä, en, en mä nyt ala niitä lukea. Sitten. Että voitte sitten niistä kan, kansiskannista niin kuin katsoa tekstitykset siitä, jos teitä kiinnostaa. Sitten tässä on joku tämmönen eurooppalainen elokuva, en tiedä tästäkään mitään, varmaankin ranskalainen, joku tämmönen jännäri, rikosjännäri elokuva. Joo, en osaa sanoa sitä mitään, mutta äh, Sam Morgan on niitä miehiä, jolla tuntuu, mm, joo, no joo, en tiedä, en tiedä, en tiedä, en tiedä. En näin eteenpäin. Yö yön jälkeen, hetkinen, tää taisi ollakin meillä jossain videossa jo, ei, ei aleta uudestaan käymään näitä läpi. Mutta niin kun joku tommonen slasher näyttää niin näyttäisi siinä vahvasti olevan. Sitten meillä on joku tämmönen, tämmönen tota, onks siinä Charlton Heston? Oi, oi, oi. Ja Nick Mankusa, sekin on kova jätkä. Ihan Kim, Kim Basinger, eli tää on ihan oikee joku, joku elokuva tää tämmönen. Mutta siis Charlton Heston, se on aina, aina kova kunti kyllä. Mutta niinku joo, tappavaa kultaa, Motherload On aika jännittävä seikkailu. No niin, kullaan himoa kuulostaa sitten seuraavaksi alkaa tuleen kunnon määrä Nordikin sateenkaarta. Että näähän on, näähän on, aika harvinaisia tota, kasetteja yle, ylipäänsä niin kun aina kun on tämmönen sateenkaarekuvio. niin siis ne on, ne on julkaistu joskus 80-luvun alkupuolella ja siinä on julkaistu tässä sarjassa melko hyvää kamaa, eli paketti western ja italofilmiä ja sen semmoista, mutta niin kuin mä en tästä, tää on ilmeisesti joku, ui se on Sybil Danning Tämä on joku tämmönen eläinkauhufilmi. Mistähän maasta tämä on? Ei, ei sano. Ja näistä yleensä näissä videofixin takakansissa ei harvemmin lukea niin valmistusmaata. En tiedä miksi. Mutta niinku joo. Siinä on siisti kansi ja tämmönen joku kissahorror homma siinähän on kyseessä. Sitten Sos Concorde Lento 188 kutsuu. 128, joo, tää on siis tämmönen joku 70-luvun tämmönen katastrofifilmi. Niillähän on, on kyllä oma paikkansa ja aikansa näillä, näillä kaikilla. Mitäkäs tässä on muuten kannessa on VTC-videon logo. Näissä ei kyllä yleensä, onko onkohan toi niinku tarra vai onko se oikein painettu tähän? Voi olla, en tiedä. Mutta katsotaan. Voi vittu, tässä taas taas, joku näistä kansista on semmoisia. Ne alkaa niinku mureneen, niinku, aika ajan, ajan saatossa. Et, joo, okei, siis sisällähän on niinku vtc video kasetti, vaikka nämä kan, kansipaperit on oikein, mutta niinku VTC, VCM, nauhahan on sisällä, eli siis huomaatte selkeän eron, niinku esimerkiksi tässä, niin se on selkeästi tämä Nordic-videon oma kasetti. Ja tää tämä on joku VTC-video uudelleen julkaisu sitten, joo. Ihme kyllä, että sinne on noin kannet pidetty tuollain sateenkaarena. No niin, mutta sitten tässä on sitten, mistä minä puhuinkin. Eli siis Spagetti westernia on siinä niin kuin, ilmeisesti varmaan vähän tämmönen niin kuin, enemmän komediallinen vedätys sitten on tämä. Mutta siinähän on kovat, kovat on Ilai Vallak ja Thomas Miljaan. Joo, joo, en tiedä. Japinallinen pyhä poni kidnappataan. Okei, lunnasvaatimus on 100 miljoona dollaria. Juttu osittaa vain kovin räjä, räjähdysherä alttiiksi. No niin, sehän kuulostaa mielenkiintoiselta. Joo, tämä menee katsomaan ihan varmasti. Sitten meillä on joku tämmönen lasten filmi. Äh, äh, joo, tämä on selvästi joku perheelokuva. No joo, en, en varmasti ikinä tuu katsoa. Sori siitä. Joo, sitten meillä on Kaunotar Katoa. Hetkinen, tääkin mulla oli tässä jossain, oli, oli aikaisemmin jo äh, tämä kasetti, mutta niin kuin ei, ei käymään uudestaan näitä, näitä läpitte sitten. Double dippe ei suvaita. Sitten, oi, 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 perkele. Tässä on kovaa kamaa, eli Mountain of Cannibal Card, eli niin kuin kannibaali-elokuva, se on Suomessa julkaistu, kyllä. Se on hieno elokuva. Viidakoin julma ja uskomattoman hienot kannet kyllä. Tietysti tästä on varmaankin, tästä on jonkun verran leikattu, en osaa sanoa paljonko, mutta niin kuin leikattu on, sen verta kyllä tiedän. Mutta niin kuin siitä huolimatta, kyseessä on kuitenkin niin kuin, erittäin, erittäin harvinainen ja haluttu kasetti. Ja miksipä ei olisi, koska niin kuin, ei näitä nyt liiakseen niin kuin, Suomessa julkaistu. Viidakon julmasalaisuus salaisuus elokuva Eli siis muita Suomessa julkaistuja kannibali-elokuvia on siis kannibal holokaust, mikä on sekin todella harvinainen ja todella paljon leikattu. Ja sitten on tämä tota, äh, tämä tää elokuva, tää... Last Cannibal World, niin sekin on leikattu, pikkusen leikattuna, mutta niin kuin julkaistu kuitenkin parilla eri kansilla. Ja sitten on tää Mile Milestory, ja sekin on, sekin on leikattu, mutta kuitenkin, ja se on, se on niistä varmaan ehkä se yleisin, mutta se siitä kannibali-elokuva-julkaisuista. Nämä rankimat siis, niin Cannibal Holocaust, niin tosiaan se on pahasti leikattu, mutta esimerkiksi Cannibal Feroxia ei ole koskaan Suomessa julkaistu varmaankin unohdin jonkun, mutta niin ei, ei, mennä siihen nyt. Oi, oi, sitten tässä on tämmönen tyrmä ja saarnaja, eli siis hetkinen, tämä on varmaankin tämmönen joku italialainen komedia, mutta niin harvi, harvinaista se, että tämä on niin selkeästi tämmönen joku gangsterikomedia. No, joo, joo, hieno, jälleen kerran täytyy sanoa, että niin pistetään näitä, näissä on niin kaikissa mun mielestä tämmönen tosi, Tosi hieno kansi, no okay, mä tätä jaksa pistää, mutta niin kuin jos, jos, näitä katsoo, niin huomaatte, että se on sel selkeä linja niin kuin tällä, että käytetty al alkuperäistä tota niin kuin, uh, julistetaidetta ja, ja, sitten lisätty suomenkielinen nimi siihen. Joo, eli, eli hy hyvä, hyvän näköinen, hyvän näköinen sarja. Joo. Sitten Spaketti ja oi, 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 tequila. No tässä on sitten varmasti kyseessä. Todella, todella harvinainen kasetti. Joo. Elokuvaahan en ole nähnyt, mutta kuitenkin tiedän, että tämä on, on arvo arvonauha. En tiedä, ehkä saattaa... Joo, tää on vähän... vähän Kannet on kyllä kärsinyt pahasti tässä. Siinä on kaatunut jotain öljyä tai jotain muuta paskaa. Se kyllä vituttaa. Mutta niin kun, kuitenkin ei, ei nää nyt ole kauhean paha, paha vielä. Että niin, varmasti on arvokas kasetti tämäkin. Tämäkin setti. Niin, hei. Oli puhetta ö, leikkauksista, niin tässä on Ruotsi julkaisu tota noin, niin, viidakon julmasta salaisuudesta. Berget skrymma hemliiget. Joo, eli varmaankin tarkoittaa ihan samaa ruotsiksi kuin suomeksi toi käännös. Tota, joo. Tässä saattaa hyvinkin olla, että tota noin, niin, tässä on erilaiset leikkaukset, tai sitten voi hyvinkin olla, että ne on samalla lailla leikattuja, en osaa sanoa. Se selviää ainoastaan tutkimalla asiaa. Mutta niin huomatta, hyvin, hyvin identtiset kannet on näissä Suomi, Ruotsi ja Suomi julkaisuissa. Joo. En osaa sanoa, onko Mountain of Cannibal Guardia julkaistu Ruotsissa erilaisilla kansilla kuin toi, mutta niin kuin, kuitenkin siinä se. Ja sitten ihan viimeinen elokuva, käydäänpässä läpi. Oi, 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 oi. oi, Luzio Fulsin Hopeasatula Ratsasta ja Silver Saddle. Erittäin, erittäin äärimmäisen harvinainen kasetti ja tota noin niin todella haluttua kama. Joo, kuten tekuilassa, niin tässäkin nämä kansipaperit on kyllä pahasti kärsinyt jostain öli, kaatuneesta öljystä, mikä varmasti kyllä sakottaa tämän kasetin arvoa, mutta niin kuin kuitenkin yksi, yksi, tota noin, niin varmaan Nordic-videosarjan harvinaisimmista kaseteista on tässä. Oi, oi, siinä se on. Siinä se nyt on. Ja se on maksanut peräti 80 markkaa joskus jostain, kun se on joku ostanut. No, mutta siinä se on. Ai, ai. Uh, siihen on joku syy, mä ainakin kuulin semmoista huhua, että niin miksi, miksi nämä spakut, spakuvesterit sattuu olemaan niin harvinaisia. Totanoin, niin, niitä ilmeisesti joku, joku äijä vei niin Tota noin, niin ilmeisesti Hollantiin, koska täällä on julkaistu paljon spaketti mitä on sillä äh, siis sellainen niin englantiystävällisenä versioina, että niin kuin, ne on haluttu kamaa niin ulkomaillakin. Että siis, esimerkiksi Saksassa varmaan Silver Saddle, kun on julkaistu, se on Saksaksi dupattu, tai Ranskassa tai Espanjassa, niitä puhutaan. Puhutaan sitten tota noin, niin puhutaan niitä kyseisen maan kieltä sitten, mutta niin esimerkiksi nämä pohjoismaiset julkaisut on lähes järjestään on englanninkielisellä audiolla, että siksi nämä on ollut hal haluttua kamaa. Ja mä kuulin, että tämä yksi tyyppi on niitä vienyt aikanaan tota noin, esimerkiksi Hollantia ja vaihtanut niitä pornofilmeihin, että sinne niitä on mennyt sitten. Että sen takia näitä on niin kuin harvaksaltaan liikenteessä nykyään. Näin mulla on kerrottu. Eikä, eikä nyt liene ei mitään erityistä syytä olla niin kuin, epäillä tätä tarinaa. Mutta hei, kiitoksia kaikille katsojille. Siinä oli tämmönen setti tällä kertaa. Hyvin harvinaista, harvinaista Nordic Video kamaa ja olihan tossakin muutama ihan kiva kasetti. Ei mitään, hei, tuota noin, niin minä kiitän. Kiitoks, olette jaksanut kuunnella mun näitä juttuja ja tota, lupaan, että palaan. Siihen menee ehkä vähän aikaa, mutta minä palaan kyllä uusien videoiden videoiden sitten parissa, että katsotaan mitenkäs, minkälaiseksi ne muodostuvat sitten. Ei mitään, kiitos ja kuittaus, moro!